Tässä olisi tämmönen hauska vanha pianohaitari. Joku ihme tämä on alun perin. Ja, tämän tyylisiä pianohaitareita näitä niin kirppareilta ja nettitoreilta löytyy halvimpia haitareita, mitä voi löytää, on nämä tämmöiset. Ja toimintavarmuuskin on sen mukainen, niin tätä mulla on pikkasen pitänyt korjailla. Ja kuvasin siitä aiemmin videota, niin laitan sen tähän perään, kun tosiaan joku muukin saattaa samanlaisen vekottimen löytää ja sitten näppäimet heittää sitä pelaamasta jossain vaiheessa, niin tuollaisella pienellä kotikonsteilla pystyy sitä vähän fiksaamaan ilman, että tarvii koko koneistoa lähteä aukaisemaan. Niin korjausohje tulee tässä. Katohan taas haitaria pitää korjata tätä 20 € haitaria, niin näissä on aina pikkuvikoja, kun nyt semmoisen, että tämä yksi nappula tuolla, niin se jääpi pohjaan, joka on yhteydessä myös tuohon ja tuohon. Niin ei nouse tuolta. Katohan se soipi siellä, ei pitäisi kuulua mitään. Mutta avasin tämän kannen tästä, niin mä ajattelin, kun melko hankale tämä täällä olisi tietysti jossakin jousi. Tuolla toisella puolella pitäisi avata tämäkin ja purkaa tuolta kokonaan. Ja tietynlainen jousi jonnekin rakoon. Voisi melko paljon joutua purkaamaan sitä, vaan minä taas ajattelin keksiä tähän helppo ratkaisu, jos saisi, kun täältä kun otetaan se nappi ja painetaan, niin se myös tuo menee tuolta alas. Tuosta nostamalla se voisi saada, niin tuonne väliin mulla olisi helppo, mutta kuitenkin, niin jos laitan vain jousen tuohon väliin, niin Kiinasta on tilannut temuttaja tämmöisen paketin joussi, että on kaikenlaisia askarteluihin mitä tarvii, niin nyt tarvii, niin tuommoinen jousi, lyhennän sitä vähän ja tässä minä pyöräytin ja mulla on tuo 3D-tulostin, niin ei mennyt kuin minuutti tuosta ne pyöräyttää tämmöiset kapulat, niin saan tuolla jousilla katon nuo tuommoiset tukipalat, niin se pysyy siellä sitten suorassa. Muuten se olisi hankala sinne puolelle, mutta tämmönen paketti, vähän vaan lyhennän tuota jousta, niin tämähän mulla on helppo tuonne sujauttaa tuonne alle noin, niin siellä se pysyy sitten ja saadaan siitä taas haitari kuntoon. Tänne sama oli täällä puolella kans oli aiemmin joku näistä jäi pohjaa, vaan sinne kanssaan kuminauhan puljattua sinne noin. Ei tarvinnut avata niinku, tästä vaan tuo kansi pois ja sinne sain jousti alle kuminauhan, mutta ei tarvinnut ruveta ihmettelemään, että missä siellä jossain syvällä on ihme jouset ja muut, niin tämmöstä pikafiksausta tälle. Kahtokaahan, tämä on ihan niinku olisi kaupasta ostettu varaosa. Se on paikallaan ja sehän toimii just niin kuin pitää. Kyllä sitä piti haitarin korjaajaksi ruveta. Noin vain saatiin taas haitari helposti korjattua. Vaikka tuo onkin tuolla pönkätty, niin tämä silti soi tyhjänä. Minä huomasin, että kun nämä kaikki täällä normaalisti palautuu tälle ylös, niin täällä on vielä yksi. Tuo vain tippuukin eikä palaavu. Mä ajattelin, että jolla kuminauhalla, tuosta jo vähän väänsin niin kuin näkyy, niin tuota päätä alaspäin, että jos mä kuminauhan siitä sitten vedän sen vaikka tuohon kiinni tai jotakin semmoista. No nyt siellä on hieno korjaus. Noin se kuminauha tuo vettää tuosta ylös. Vähän jääkempeä tuli näistä. Tuo menee noin kevyesti alas ja tuota saa oikein kovasti painaa, mutta ei se haittaa, ei ainakaan jää soimaan. Ja piti vielä laittaa sitten tuonne lisäksi tehdä toinen tuommoinen. Tuo vaikka nappi ei jäänytkään pohjaan, niin tuo jäi tuolta niin roikkumaan, että se ei palautunut, niin jäi soimaan tyhjänä. Mutta nyt on siellä, on pahan hetkeksi ehkä korjattu tuo taas. Sillä lailla haitarin korjausta. Hep, ei se kauaa pelannut täysillä. Itse asiassa justiinsa heti kun tuon olin korjannut tämä passapuolen täältä ja rupesin tällä soittelemaan jonkun aikaa, niin rupesi käymään samalla soitolla tämä yksi soitin täältä tahmemäksi. Se on jännä homma, kun se
tällä lailla saattaa nyt olla, kun tämä on tässä ollut, niin että näyttää, että se palautuu tuolta, mutta sillä kun alat soitella ja näppäimet, kun on lämpimänä sitten käypi, niin sitten se alkaa olla niin, että se ei kunnolla palaudu, vaan se jääpi tälleen tuolta. Niin se soipi vain tuo yksi siellä sitten yksinään. Nuo 2 ruuvia tuosta kuva avaa, niin lähtee tämä paneeli irti ja pääsee koneistoon. Niin joo, näin se oli niin kuin näkyy, niin tuommoisen kuminaahan minä sen laittoi. Ei tarvinnut mitään liimoja eikä mitään, kun pyöräytiin. Se vain jonnekin tuonne sen survasi ja sitten noista muista pyöritteli ympäri, niin soittimet pelaa. Mutta tämä on tahmää, niin ja tätä ei ole aiemmin korjattu. Mikä me tälle tehdään? Onko sillä jotain liejua tuossa? Rasvatöhnä. Mikä hitto sitä jarruttaa? Entä jos me tätä rasvattaa? Vähän CRC:tä tuonne nivelleen, niin korjautusiko se sillä? CRC. Mulla on jo tässä sitä putkea, se on hävinnyt, mutta menisikö tuo sillä silti tonne? Vai pilovaako se tämän systeemi? Vähän. Ei se ole tarpeeksi tehokas se jousi siellä vetämään. Se on laiskistunut se jousi. Voittaa kehitellä tähän joku homma kanssa. Tuonne olisi helppo. Voi aiemmin mietitty tuonne takaseinään joku kisko tehdä, mihin on sitten joussia pystyisi kiinnittämään ja näistä laittamaan jousit. Joku semmonen mulla pitää varmaan tehdä. Kahtokkaas, tämmöisen palasen minä tein. Ja tuonne minä laitan sitten noihin jokaisen reikään tuommoisen pienen koukun, niin tämä kun liimon vaan tuonne takaseinään kiinni ja niin sitten pystyy siitä tuosta koukusta vetämään jousen kiinni näihin rauttoihin. Tein samaa rahaa heti sinne useamman tuommoisen, että jos sieltä hajoaa viereisetkin soittimet joskus, niin siellä on valmis koukku, mihin vaan laittaa jousi kiinni. Kahtokkaapa. Kyllä tuli taas niin ammattimainen korjaus, että ei sitä voi kuin ihastella vain. Siellä nyt jousi vettää sen takaisin ja siellä on nyt muutama paikka varalla, että jos viereiset hajoaa, niin ei muuta kuin jousi vain sinne ja näitähän riittää. Ja tätä varsinkin ihastelkaa. Mutta jospa nyt taas pienen hetken saisi haitarilla soitella, kunnes taas seuraava paikka hajoaa ja päästään tätä puuhamiehen unelmahaitaria taas rassaamaan, mutta hetken saa varmaan soitella.